Tänään klinikalla tutustutaan kasvojen kuorintaan laserilla. Tämä on fraktionaalilaser, eli se toimii infrapuna-aallonpituudella. Ja tämä toiminta perustuu siihen, että vesi sitoo tämän infrapunasäteilyn energian ja tämä säteily lämmittää vettä. Voimakkaimmillaan tämä säteily on niin voimakas, että saattaa kiehuttaa veden, jolloin puhutaan leikkaavasta infrapunalaserista, mutta tässä ei ole kysymys siitä, vaan tässä on kysymys siitä, että lämmitetään kudoksia hallitusti ja tällä saadaan aikaan kollageenisääkeiden vetäytyminen lyhyemmäksi. Tämä tasoittaa pieniä ryppyjä, saattaa silittää jonkin verran aknearpia, vaikkei niitä kokonaan paranna, ja kiristää ihoa. Ihon pitää olla puhdas, ei saa olla infektioita ja ennen toimenpidettä yleensä aloitetaan tämmöinen herpesestolääkitys, että herpes ei pääse sitten leviämään. Jos potilaalla on olemassa oleva esimerkiksi huuliherpes, sitähän on noin 90% ihmisistä. Asiakas tuntee lämmityksen tai kuumotuksen ja voi tuntea jonkin verran kipua, jonka takia ennen toimenpidettä annetaan tämmöinen EMLA-puudutus käsiteltäville alueille. Ihossa on tämän toimenpiteen jälkeen tämmöinen raaka pinta, toisin sanoen se on vähän niin kuin lievä asfaltti-ihottuma, mutta se ei vuoda verta. Ja menee joitakin päiviä ennen kuin ihoon kasvaa sitten taas näistä huokosista tämä uusi pintaepiteeli, eli iho on punottava. Siitä saattaa hieman tihkua nestettä, mutta yleisesti ottaen se on aika miellyttävää. Noin, se oli siinä. Sitten mä laitan vielä naamion. Jotkut kuorinnat, pinnallisethan on semmoisia, että iho on vähän punottava muutaman tunnin ja sitten se palautuu lähes huomaamattomaksi. Ja toisaalta taas joissakin tilanteissa pidetään suojamaskia ja teippejä useita päiviä. Oikein syvässä kuorinnassa. No, mulla on tehty tää samainen laaserointi reilu vuosi sitten. Ja mä olin tosi superhypertyytyväinen tuloksiin. Et ihan mielettömän hyvä. Ja tää on nimenomaan, kun tää on niin luonnollinen, että tähän ei lisätä mitään myrkkyjä ihoon, eikä mitään oteta pois. Vaan itse asiassa sitä ihoa huijataan tuottamaan kollageenia enemmän. Eli tää on tosi hyvä. Periaatteessa tämä vaikutushan on pysyvä, mutta kasvojen ikääntymisprosessiahan ei voida estää, toisin sanoen. Kun tämä on tehty ja saatu tietty vaikutus, niin se on olemassa, mutta ikääntyminen jatkuu ja tämä voidaan joutua uusimaan sitten. Siis näyttää hyvälle, kun ei olisi tehty. Mitä mä näytän sulla kohtaan? Missään nimessä en haluaisi, että mun iholle tehdään mitään radikaaleja, että veitsen alle en vielä suostuisi tässä iässä, 40-vuotiaana kuitenkin, niin että ne on sitten ehkä vähän myöhemmin, niin ei missään nimessä. Tämä on ainut vaihtoehto. Ja sitten totta kai mietin myöskin botoksia tai jotain täytehoitoja, mutta ei nekään ole niin tehokkaita. Miten nopeasti viimeksi meni, että toivuit tästä operaatiosta? 4 päivää. 3 päivää olin ihan sisätiloissa tyystin ja itse asiassa tämä on niin kuin huomenna, nytkään ei ole mitenkään kaunis, mutta huomenna itse asiassa vielä pahempi ja sitten ylihuomenna aika paha, mutta sitten alkaa pikkuhiljaa se toipuminen, että sitten varmaan jo alkuviikosta voi laittaa mineraalimeikkiä, niin kyllä tämä tästä.